saakka. Ah shit, vittu se oli paskat paikka. Surprise, motherfucker! Et siellä? Jos sen ole. Eikö hän lato? Täällä on joku monsteri. Sieltä tövisää sitten joku. Täällä on monsteri, täällä on monsteri. Siellä. Mut se on semmonen, joka ei hyökkää heti. Tuo toisessa suunnassa on semmonen tömisiä, se vai iso kaveri. Tömperi. Mä annan sille tän. Mä annan sille tän. On monsteri! On paskalaa. Kalasta. Mitä vittua? Mitä se vaan agros. Nyt me menetettiin kalaa. Mä käyn hakemaan sen takaisin. Onnen matkaa. Se ei tykännyt siinä. Se loukkaantui. Niin paska lahja. Ei vittu, se otti sen. Anna takaisin. Opa, se ei tykännyt siinä. Se ei tykännyt siinä. Mä kysin sen kamat, mä kysin sen kamat. Mistä me tultiin? Mä oon spy, bro. Sä oot spy? Tajus. En mä oon engineer. En tiedä, kaksi referenssiä vaan putoa. Siis... Oi mate! Mitä? Oi mate! Bro, no way. Mä oon sniper, tajus. Mä en actually taju. Okei. Okay. Tälläkin ovi. Hei, tässä on muuten ovi, mitä? Mä oon tullut Firexet, no niin. Oi! Pyytä uusikin. Matias! Mä oon Firexet. Ei vaan! Se oli vitu hieno. Voi vittu! Helvetti PC! Mä tälläkin ovi. Hei, tässä on muuten ovi, mitä? Mä oon tullut Firexet, no niin. Pyytää uusi. Täällä on. Vittu. Ei täällä ole. Noi. Easy. Putasko? Yks tippu. Riikkää. Ei vittu, on kaksi. Mitä yks vaan, aina. Kiitos, Timo. Alright, tänne vaan. Oh, shit!
Okei, okay, oh shit! Okei, okay, I'm alive. Cool. Oh, kaljat. Yes. Oh, parkour. Mä, sinne on. Sinne lähti vittu. Vittu, meidän pisset meni sinne alas. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Ah shit, vittu mä oon kuollu. Vittu mä oon kuollu. Ja Ville, mä oon siellä joku örvellä siellä ovelle. Ville, oh shit. Ville. Vittu on kuvar laita sen oveen kiinni, you fucking bitch. Ja Ville on oveen. Mä puhun sen varallittu, että vittu nähdään.